No niin, tervetuloa seuraamaan meidän talon projektia. Parisataa vuotta vanha talo. Aloitettu viime vuoden elokuussa, joko Riailehette niin kuin näkyy, niin alimmat hirret on nyt vaihettuna jo talven aikana. Ei ollut kovin paljon hirsiä vaihettavaksi. Tää on suvun taloja ollut 30 vuotta varastokäytössä. Nyt sitten tehdään siitä meille, mun perheelle koti. Vähän ikkunoita päivitettiin syksyllä heti kättelyssä. Ne on vuodelta 74 muistaakseni nuo ikkunat, että ei viihtynyt mitään uusia ikkunoita laittaa heti miten tämmöiseen vanhaan taloon. Vähän siihen voisi laittaa vanha-aikaiset ikkunat, mutta nekin maksaa ja kun tämä remontti kuitenkin rahaa. Siinä on omat haasteensa. Eteinen pitäisi jossain vaiheessa purkaa kokonaan pois ja rakentaa uusiksi. Tämä on jälkikäteen joskus rakennettu tämä eteinen tähän. Niin, se on vähän mikä on. Tässä sitten tupa. Täällä oli lankkulattia, jonka alla iso kellari. Mutta mä haluan rossipohjan lattian, niin sitten touhutahan nämä kellari niinku tukkohon ja tehdään siihen rossipohja. Haastetta on Finfoamin rossipohja eristeellä tarkoitus tehdä lattia. Helpoin ja nopein, mutta ei ehkä halavin. Ja tämähän on ollut 4 huoneen talo, eli tuolla on 1 huone, toinen ja täällä 3. Jos nyt tarkoitus, että ne pysyy makkareina, täällä näiden Finfoamien takana on 4. huone, mennään sinne kohta. Mutta tarkoitus olisi, että keittiö tulee niin kuin tuonne nurkkaukseen, takka tuonne aika lailla ja loppuosa on sitten tätä tupaa. Ja sitten kodinhoitohuone, pesuhuonehommelit toteutetaan. Tämä on ollut joku vanha keittiö tai muu vastaava, mikäli olikaan. En muista, on ollut niin pieni poika, että täälläkin oli tämmöinen kellari niin, ja samanlainen lankkulattia, niin ne sitten poistetaan kans. Tänne tulee sauna, pesuhuone, kodinhoitohuone ja vessa. Vielä ei tiedä mihin kohtaan. Tuolla on tuo aukko, mistä kellariin on kuljettu. Niin sieltä tullaan vetämään maalämpöputket, vesijohot ja kaikki muut mahdolliset ennen kuin se laitetaan tukkoon. Ja talo on todennäköisesti tehty 2 eri talosta. Tässä huoneessa näkyy, että olisi ollut niin kuin väliseinä. Ja tuosta kohtaa todennäköisesti mennyt joku portaat ylös. Ja sitten kun mennään tuonne vinttiin, kun on vanha ajan portaat vinttiin, niin huomataan, että eteinen on joskus ollut erilainen. Tässä on niinku näkee, että tuossa kohtaa on ollut harja, joka on sitten korotettu myöhemmin tämä eteinen tämmöiseksi. Tämä nyt on tämä yläkerta tämän näköinen. Tämä muutama viikko sitten tyhjennettiin kaikesta ylimääräisestä vanhasta eristeestä. Täällä oli tämmöistä puolukan varpua ja vähän hiesua eristeenä. Ei tänä päivänä ehkä mikään paras. Tänne on joskus yritetty varmaan, tai tehtykin tämmöinen niin sanottu kesähuone tuosta. Koska siellä oli lattia ja tuossa oli lattia. Missään muualla ei ollut. Lattialankut on tuossa vielä.
Mutta täällä on kans 2 huoneelle mahdollisuus. Sitten on isolle aulalle mahdollisuus. Ja sitten on tämmönen perähuone. Minne kanssa on mahdollista tehdä 1 huone, mutta ne sitten ajan kanssa joskus. Joskus ajan kanssa tehdään niitä. Saadaan nyt ensin talo asuttavahan kuntoon. Toki jokuhan voisi sanoa, että olihan se asuttavassa kunnossa, kun olisi vain muuttanut, mutta ei se nyt ihan niin ollut. Kuitenkin haluaa, ettei tarvitsisi aivan kauhean remontin keskellä asua, niin sitä mielellähän sitten tekee niinku ees tuvan parempahan kuntoon. Mutta tää on tämmönen lyhkäinen esittelyvideo. Kuvailen kännykällä tai kameralla ja kokeilen tehdä tänne YouTubehen materiaalia. Instagramista löytyy, että vanhatorppa henkiin. Jo. Siellä on kuvia. TikTokissa löytyy mun nimellä pieni esittelyvideo jo alkuun. Tein sen talvella. Ja löytyy syytkin, miksi tähän on ruvettu. Mutta näillä eteenpäin.